Moi, minä olen Tiia ja minä olen entinen epävakaa. Tervetuloa mun kanavalle. Ja tällä kanavalla tullaan keskittymään mielenterveyden haasteisiin ja totta kai sitten siihen, että millä tavalla omaa mielenterveyttään pystyy kehittämään. Erityisen isossa roolissa tulee olemaan epävakaa persoonallisuushäiriö, koska se on vaikeuttanut mun elämää niin älyttömän paljon ja siitä eroon pääseminen on aivan älytön työmaa, mutta mahdollista. Lisäksi teemoina tulee olemaan ahdistuneisuus ja paniikkihäiriö, masennus ja käydään läpi erilaisia keinoja rentouttaa itseään ja omaa mieltä. Ja tulen myös itseni esittelemään jossain vaiheessa tarkemmin, mutta seuraavilla videoilla hypätään suoraan mielenterveyteen liittyviin asioihin ja lähdetään tutustumaan epävakauteen. Joten nappaahan kanava tilaukseen ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!